No niin, me ollaan tällä hetkellä Helsingin pyöräilyn ja porvarin reissussa ja hengästyttää tuli tehty nousu. Mulla on Aurora sillalla. Ja täällä Saveliuksen kaasu loppuu ilman kumista, niin piti taas vaihteeksi pysähtyä. Näinpä. Ja tässä Aurora sillalla on semmoinen hassu juttu, että ei tää oikeastaan ole tarpeellinen. Tää on hieno, mutta ihan vitun turha. Niin, ja en edes halua tietää, miten kallista on. Varmaan halvemmin vähän kuin keskustatunneli kuitenkin. No. Onko sulla Mikko haju palata ja maksa? Kyllä 10 miljoonaa, mutta ei kuitenkaan auto silta vaan tai kevyen liikenteen silta, että sen puolelta edullisen. Eikö kevyt liikenne voi kulkea tuolla niin liikennevaloja pitkin? No, se on huomattavasti hitaampaa. Tässä menee niin kuin luonnollinen jatke toisiinsa. Että tää on pyöräilijöille ja kävelyille ja kyllä tää on niin kuin pikkuhiljaa kaupunkilaista alkanut löytää tänne. Joo, tässä harvakseltaan joku ajaakin aina. Joo, tää on luonnollinen jatke. Hyvä.